Viimeinen kierros Challenge Madrid-kilpailussa, erittäin mielenkiintoiset lähtökohdat. Tapio Pulkkanen lähti kierrokselle, oliko viidenneltä sieltä, 3 lyöntiä kärjestä. Mikko Korhonen ja Roope Kakkoselta vähän top 10 ulkopuolelta, mutta hyvistä hyökkäysasemista. Peter Erofeev oli jo kärjestä liian kaukana, mutta kova nousu olisi voinut nostaa patuun jopa sen lähelle top 10. Erofeev pelasi tänään tuloksen plus 4,76 ja tippupari siellä oli lopulta 35, ei siitä sen enempää. Mutta Mikko Korhonen, steady päivä jälleen, nousi Pariisia, oli siellä, olisiko ollut 9 lopulta. Roope Kakko, upea kierros, yksi alle, kovassa tuulessa. Täällä on kerrospukeutumista käytetty Espanjassa. Roope oli lopulta jaettu 6, saisi tosiaan noin 5,000 euroa. Hyvä startti kauteen. Mutta herra ja Hidalgo, Tapio Pulkkanen laittoi taas haisemaan. Aloitti tekemällä Iikeli-Pöydi-kombinaatio heti alkuun. Nousi hetkeksi siihen ihan, oliko lyönnin päässä jopa kärjestä. Tapsa lopulta yksin toka kilpailussa. Ammattilaisura eka Challenge Tour startti. Nyt on poika kovasti lähtenyt porteista ammattilaisuralla. Annetaan puheenvuoro Tapio Pulkkaselle ja Roope Kakolle, mitä he ajattelevat suoraan kisan jälkeen. Roope, kauden avaus on nyt takana. Viimeinen päivä -1 kovassa kelissä ja jaettu 6. Miltä tuntuu? No hyvä startti, hyvä startti. Ei kyllä, en mä uskonut ihan, että noin korkealle nousee, mutta hyvä näin, hyvä näin. Et viimeisellä mä ajattelin, että pyöri pitäisi tehdä, jos haluaisi top 10, mutta onneksi ei tarvinnut tehdä sitä sitten. Niin millainen päivä, kerrot sä vähän olosuhteesta, mitä tänään feissattiin täällä, kun tultiin kentälle? No aamulla oli pirun kylmä, ja sitten päivän mitta oli vaan enää kylmä, että vähän tuuli, ja mun mielestä tuulikin vähän tyyntyi, ja sitten lipuille on vaikea päästä tällaisessa tuulessa, ja tietysti nuo greenitkin on aika kalteviä, että aika vaikea on päästä lipuille, että pitää aika maltilla vetää. Niin kolmen kuukauden treenijakson jälkeen eka kisa heti 6, ja tuntuiko siltä, että oli heti valmis pelaamaan? No ei missään nimessä tuntunut siltä, että oli heti valmis pelaamaan. Että kyllä tässä niin kuin joku ylempi voima johdatteli aika paljon myöskin tekemistä. Että eka päivä tuntui hyvältä ja sen jälkeen oli enemmän tai vähemmän taistelua sitten noin 3 vikaa päivää. Niin ihan hyvät rahatkin lähtee mukaan, reilu 5 000, jotain sellaista spekuloitiin siinä. Mikä on Kako-ohjelma seuraavaksi? No ensi viikolla mennään Italiaan ja siellä nyt itse asiassa tosi kiva lähteä ensi viikon pelaamaan, että kun sai tällaisen hyvän startin tähän heti ja nälkä kasvaa syödessä, että ensi viikolla toivottavasti sitten pystyy vielä vähän parantamaan. Mitä olet mieltä toiseksi joutuneesta Tapio Pulkkaista, onko tervetullut kaveri torille? On Tapio ihan huippukaveri ja ennen kaikkea erittäin hyvä pelaaja, että ei löydy heikkouksia ja kyllähän se näytti sen tällä viikolla, että täältä tulee. No niin, te olette Tapsankaan molemmat Italiassa ensi viikolla, niin vetäkää sieltä 2 vuotta kotiin, niin me ollaan ylpeitä teistä. Niin ja Korsen Mikko on vielä, että ottaa 3 vuotta. Tapsa ammattilaisura, eka Challenge Tour startti ja tällä hetkellä olet yksin tokana kilpailussa. Kuinka hyvä viikko sulla oli? No oli se kyllä aika kohdallaan. Et eka päivä lähti vähän rauhallisesti liikkeelle, baarissa eka päivä ja sen jälkeen toimi kyllä peli ihan tosi hyvin. Ja kyllä. Oletko pystynyt käsittämään vielä, kuinka iso juttu taas uralle? Tuossa just spekuloitiin, että mahdollisesti tällä päästä pelaamaan Challenge Touriin käytännössä jopa koko kauden lähes tulkoon. No ei siellä kentällä kyllä hirveästi kerennyt miettimään, että ihan yritti vaan lyönnin kerrallaan pelata ja kylmästä tulostaulukin vähän vilasin siellä, mutta en kerennyt tällaisia ajattelemaan. 3 kisaa pelattu ammattilaisena, 3 kertaa 2. Voidaanko Tapio Pulkkaselle muuten loosereksi? No tänään oli kyllä kärkimies aika kova, että ei ollut mitään palaa, että ei siihen ollut mahdollisuuksia. Niin, sä tulet tästä saamaan noin vajaa 20 000 euroa, 17 000 euroa palkintorahaa. Mitä tuolla rahalla, onko sille käyttöä ammattilaisena? No kyllä sille on, että pääsee pelaamaan lisää kisoja, että sehän siinä on, että ei se muutu. Ajattelitko ostaa itse sun kivan lierihatun tän ison shekin jälkeen? Kyllä niitä pari tarvis kyllä, että ei ole nyt hirveän paljon niitä. Mitä Tapio Pulkkanen tekee seuraavaksi nyt tästä lauantajilta, kohta varmaan palkintojakoja ensi viikko? No huomenna lento Suomeen ja sitten Italiaa pelaamaan, että ei siinä sen kummempaa. Mikä on menestysresepti sitten loppukaudella, tai miten tämä muuttaa sun suunnitelmia mahdollistaa kakkosia? No mä en nyt tiedä, mihin tämä vaikuttaa, mutta jos Challenge Tourilla pääsisi vähän enemmän pelaamaan, niin totta kai se olisi hienoa, että peli tuntuu hyvältä, että kyllä on tavoitteet ihan korkealla tulevaisuudessakin. Kiitos Tapsa, hieno viikko oli. Kiva seurata sun pitkää drivea ja menestystä. Joo, kiitos paljon.